Mabela. Eita. Mabela. Tukera marjoja. Haluan. No, tuu kohta. Onko siellä karviaisia? No mä en oo kattonut, onko ne kypsiä. Ne saattaa olla osa jo kypsiä. Voit käydä maistamassa. Nääkin on kyllä hyviä, nää punaiset. Vilo. Vilo, mä sitä vaan maa. Oltiin eilen häissä. Mä vihin mun serkun. Ja oli kyllä tosi kivat häät, vaikka satokin kaatamalla. Ja oltiin ulkona teltoissa. Saatiin tanssia. Okei. Mä ajattelin, että jos mä kerkiäisin vähän hillon keittämiseen kerätä marjoja tästä ennen kuin toi sade tulee. Tai ehkä se ei edes tullut tähän, ehkä se vaan uhkailee tuo. Hillomarjojen etsintä jatkuu. Ei sada. On kyllä vähän sairaan hikistä täällä vattuviidakossa. Ja mä luulen, että mun täytyy käydä hakemassa vielä toinenkin bussi. Mulla on täällä. Ei näitä kukaan muu näköjään kerää. Niin minä kerään sitten. Lomahat täynnä. Jes, mä sain tänään niitettyä aika paljon. Täytyy hankkia tuota mustaa muovia lisää. Se on siinä sitä varten, että rikkaruohot kuolis ja sitten laitetaan siihen kasvimaapenkkejä. Tästä tonne kaivolle asti on ollut mun kasvimaa, mutta sattuneesta syystä. Keväällä oli se onnettomuus, niin sattuneesta syystä en ole paljon mitään saanut aikaiseksi tänä vuonna. Tai no en mä nyt tiedä, kyllä sitä vähän saa taputtaa itteensä olalle. Vähän myöhään istutetut kesäkurpitsat alkaa kohta tuottaa hedelmää. Tuolla on jo aika isojakin. Toiset oli keltaisia ja toiset vihreitä. Punajuuret on jo ton kokoisia. Ja salaattia on tuolla. Ja sitten tuo toisessa paikassa mulla on kurkkua. Niistä ehkä saadaan jotain tai sitten ei saada, mutta sen näkee sitten. Mansikoita on syöty, mutta en mä saanut tätä mansikkamaata tänä vuonna kitkettyä. Ja tälle täytyisi nyt tehdä jotakin. Vähintäänkin uudistaa. Mut joo, tää jää katteeksi tähän. Ja sit laitetaan kompostia ja pahvia käytäville. Ja tänne pitäis kans tuoda nyt katetta. Nää on porkkanan kukkia. Näistä aion ottaa siemeniä. Siemenien kerääminen omalla tilalla kasvaneista kasveista tarkoittaa sitä, että ne on edellistä sukupolvea paremmin sopeutuneita tähän, juuri tähän paikkaan. Ne on ne, jotka on selviytynyt. Ne siemenet, jotka on täällä itänyt näissä olosuhteissa, on tuottanut nämä porkkanat. Ja nämä on nyt tosiaan toista vuotta nämä porkkanat tässä. Ne muut on syöty, mutta osa jätettiin. Ja osa jäi vahingossa, mutta ei se mitään. Tossa on sitä kurkkua. Katsotaan, tuleeko mitään. Jos ei tuu, niin ei voi mitään. Ei ollut tänä vuonna paukkuja tän enempään. Odakkeita me kasvatetaan erittäin onnistuneen. Mä oon hyvä odakkeviljelijä.
Joo. Ja sitten joku mahtaa miettiä, että missä kanat on. Lintuinfluenssan takia kanat on suljettu koppiin. Toi on ihan laillinen systeemi, kunhan luonnonlinnut ei pääse niiden kanssa tekemisiin ja niiden ruoan ja veden kanssa, niin kaikki on hyvin. Tätä nokkosta riittää kyllä. Joo, tuossa on toissa vuonna istutettu musta herukka. Ei näy vielä marjoja. Pitäisi lannoittaa. Sitten tämä muutama viikko sitten istutettu pähkinäpuu. Pitäisi tuoda myös lannoitetta ja lisää katetta tuohon. Toivottavasti se on otollinen paikka sille. Sille. Toi puu on ja se olikaan jalopähkinä, mutta mä sanon sen kohta, kun mä muistan, mikä jalopähkinä se niistä oli. Mutta joo, tässä on sitten minttua. Minttua kasvaa, toi keppi on tuossa muistuttamassa siitä. Täytyykin katkaista, kun tulee kukkasia. Oho, nyt lähti vähän enemmänkin. Mä rakastan minttua, siis yli kaiken. Ja se leviää, mutta se ei haittaa mitään, se saa levitä. Mä uskon, että myös lehmät tykkää siitä kovasti. Sitä on täällä asti. Nää on näitä minttuja. Ja mun on tarkoitus tehdä tähän semmonen minttualue, jossa peittäisi vähän tätä muuta kasvillisuutta sitten. Keräänpäs tuosta noin muutkin kukkaset. Nyt näitä täytyy laittaa talvea varten varastoon. Noin. Jos noista kerää kukkaset, niin sitten ne taas kasvaa lisää. Sen takia, että ne ajattelee, että ei, meidän täytyy tehdä siementä. Ja sen ansiosta ne kasvaa vielä enemmän. Sitä alkaa sataa, nyt täytyy varmaan lähteä, mutta näytän vielä tämän. Meidän nokkoset ja ohdakkeet on yhtä pitkiä kuin tämä omenapuu, mutta ihan hyvin se on lähtenyt kasvamaan. Joku ötökkä damage siihen tuli, mutta joo. Ne omenat, mitä siinä oli, otettiin pois ja kattokaa nyt ohdaketta. Nyt mun täytyy lähteä tästä autolla. Joo, ensi vuonna saattaa tulla jo omenaa. Niin. Mä tuun tänne uudestaan illalla vaihtaa noi lehmät toiselle laitumelle. Siellä oli vissiin jonkunnäköistä kiima. Liikehdintää tuolla ja nyt ne on ihan väsyneitä. En tiedä, oliko se toi onnen tähti kiimassa nyt viimeksi. Tää hernepelto tässä on aivan uskomaton. Me ollaan saatu lupa sieltä vähän keräillä syötäväksi. Tässä on meidän perunapenkkiä. Mut siis kattokaa. Mä menen tähän vertailun vuoksi. Luomu hernettä mua kainaloon asti. Aivan hirveesti herneitä. Ja tosi hyviä. Toivottavasti siitä tulee hyvää hernekeittohernettä, luomu sellaista. Joo, täytyy tulla keräilemään. Ne on nyt semmosia ihania pieniä herneitä. Se ei paljon tuommoisessa hernepellossa tunnu, jos meikäläinen käy sieltä keräämässä muutaman litran. Tätä on kanojen kanssa lannotettu tässä vuosien varrella oikein urakalla.
Se on kyllä hyvin lannotettu laidun. Niin. Täällä sitä nyt ollaan sitten. Eipäs mennä sinne. Naapurin koiran juoksu on mennyt ohi. Silloinkin voi ottaa taas mukaan. Mä yritän opettaa tuota ole puskematta. Aina kun se puskee, niin mä lopetan. Ei. Ei. Sitten heti kun se lopettaa, niin sitten mä rapsutan. Sinua kans. Kyllä sitä nyt syödään. Nyt mä menen viemään possuiden ruuat. No noissa. Noissa. Ihmisen intuitio on kyllä jännä. Pääsin eilen justiinsa sanomasta, että toi voikukka ei ole vielä osoittanut kiiman merkkejä. Mutta nyt sillä oli äsken tuossa häntä pystyssä ja toi isosonni vähän haisteli sen takapäätä ja sillai, että olisiko se sitten tulossa kiimaan. Mä luulen, että huomenna laitan sen. Huomenna mä laitan se sisälle pariksi päiväksi. Mutta katsotaan nyt, että nyt ei näytä siltä, että olisi mikään aktiivinen kiima, mutta jos se tilanne nyt tuosta pahenee, niin sitten täytyy toimia. Voi, voi, voi. Kuulkaa, nyt kanat ollaan ottanut teille. Mä pienensin tätä kanojen aitausta tuosta muutaman metriä. Laitoin siihen vähän tuommoista valkoista lankaa silmään lumeeksi, ettei ne mene sotkeutuu siihen aitaan. Kanat on tosiaan tuolla sisällä. Sisällä tuolla aitauksessa. Moikka! Et sä on vielä mun päälle ollut hyppimässä, että sä oot hirveen rauhallinen. Vuoden iästä eteenpäin virallisesti saa astuttaa, että on tässä vielä tammikuuhun aikaa. Mutta kun kaikki lehmät ei näytä niin voimakkaasti sitä. Mutta ei toi nyt kyllä kiimalta vielä näytä, että jotakin hormonaalista liikehdintää varmaan siellä kehossa tapahtuu, kun toi sonni rupeaa haistelemaan. Jäädään tarkkaan.